Tere, se on Rautakoiden tässä God of War läpipelu jatkuu, tuota rööriä ei räplätä. Se opittiin viime osan lopussa. Täältä kuuluu melkoisia ääniä. Let's go chiigaamaan. Just näin, muistin oikein viime osassa. I always wondered what became of him. Wait, Fafnir? What? Fafnir storeroom, Fafnir? The very one. But Sindri said he was a dwarf. He was. And now he's a dragon. Yeah. Funny how life works, isn't it? He's chained up. Perhaps we should keep an eye out for binding shrines and free the poor bastard. Aye, lads? Binding shrines. Free the poor bastard. Tai siitä ei voi ampua läpi. Joo, muistan tämän paikan. En muista yhtään, mitä täällä pitäisi niinku duunat. Muuta kuin siis vapauttaa toki hänet, mutta miten tää lähti tästä niinku aukeamaan tää homma. Tää saattaa olla aikamoinen mesta ton mähinänkin puolesta. Morjesta! Hetkinen, mitäs kaikkea täällä nyt oikein on? What are we dealing with? Just taivaasta tulee tuommoista kaikkea hauskaa. Wow! Muualle niitten suojineskaan, suojines! Noin. Näin ikään. Noin ikään! No niin, Dragon, I know you are pissed. Lähä hättäile. Oho, mikä sieltä tulee? Morientes! Sitä ei ihan hirveesti kiinnosta. Tuo taitaa toimia paremmin. Oh shit! Et rupee nyt pitää kikkailemaan sen. Oho! Mitä tapahtuu? Mitä? No käytetään. Mitä tapahtuu? Mitä se oikein touhuu? Ei suakeli, joo, okei. No, ei vittu. Joo, ei kannata antaa osua yhden kannustelun ennen sitä. Vitosleveilin tollanen peltipurkki. Which is fucking excellent. Voi hittoja, täältä asti aina uudestaan. Aikamoista sähläämistä oli toi. Ei siinä mitään. Vähän keskityin liikaa ehkä siihen hänen nelosdövelin kaipparin. Hidasen tää on kuin mikä. Huh?
Tappoksi tuo oma? Tappoksi se oma? Oh, shit. Ei lää hyppäsi. Kop, kop, kop. Oh shit. Oh fuck, mistä sinä nyt tulit siihen? Ei tämä juttu. Tämä perkeleen juttu. Mitä nyt tapahtuu? Noin, noin tapahtuu. Ethän tee tota kovin usein. Ei vittu, kun se kääntää sen noin. Lyö nyt se toinenkin. Just. Noi! Ei lähelläkään. Tuku tein liian aikaisin! Ei olisi mitään hätää tossa. Tuun siistiä aloittaa tässä päivä tämmöisellä kevyellä. Kyllähän minä tiesin, mihin minä ryhdyin, kun minä päätin tulla tuosta ovesta läpi. Raatukaisen videossa nähdään myös tärkeä oppimisprosessi. Fuck it, fuck kaikki jump cutit ja muut sellaiset. Ei, ei käytetä. Perkele. Tämä on full focus ilme. Jäi tuo animaatio vähän päälle. Spämmään tuota fucking pyörimistä aivan liikaa. Aivan liikaa. Tuu harmitti, kun tein vahingossa ton fucking super 70 kertaa siihen maahan liikkeen. Ja se animaatio pystyy jotenkin katkaisemaankin, mutta ei tullut tossa hetkessä mieleen. Nyt on kaksi. Eli...
Hyvä, löy sitä, just noin. Ei tehnyt pyöräystä. Painoin kyllä. Ja sitten meillä on pelissä toinen puolikin tuolla. Siellä on varmaan kaksi tollasta. Vähän turhassa kohdassa käytiin sen mäkä raivoamisen, mutta oli sellainen fiilis, tiiäts. Vittu kun tää ei pyörähä enää tää mäkä ukko. No! Ihan tommonenkin riittäs. Joo. Kääntää sen tuonne. Ja kun teet liian aikaisin sen rolli, niin se pyörii sun... Vaikka silloin se lyöntianimaatio jo käynnissä, niin se seuraa se perkele perässä. Toki. Vaikka onkin peltipurkki, niin kyllä se nyt vähän osaa lyöntiä ohjata. Taas tein liian aikasi. Fuck! Let's go! Oh, fuck! Oho, miten mä en kuollut tohon? Riittääks, et mä oon täällä? Ei, kun se oli taas tuo väärä! Vittu jenkevää! Ai.
Arvatkaa, jaksanko editoida tää video. No, niin kuin nyt näette, niin ei. Ihan niin paljon ei kidostele. Onneksi siellä pystyy kelaamaan. Ja tää ei oo ees vaikee, mutta tuolla on kaksi liikettä tuolla pakin tyypillä. Oho, hei, hyvää häirintää. Sä et taas vittu pyöri. Miksi sä et tee sitä fucking ukemia? Nyt sä pyörähit suoraan sitä päin ja poppasit takaisin pystyyn siihen veitse eteen. Ja vois katsoa tämäkin puoli nyt vaihteen vuoksi. Kasvatetaan vaikka vähän meidän raivoa täällä. Riittääks tää? How did your friend become a dragon, Amir? Oh, he's no friend of mine. This little scrot was a constant source of annoyance amongst Aesir and Vanir alike. Then why free him? Trust the recently liberated brother. No one deserves to be held captive like this. Even a greedy little dwarf come dragon. What? Lue vaan. Saanko mä avata tuon oven samalla? Ei pysty lukemaan mitään loreja nyt. Nyt on vähän pikkusen muutakin hässäkkää tässä. Odin. Yes. Mua ärsyttää tuo niin paljon, kun se ei pyörähä sinne, mihin minä niin kuin laitan sen pyörähtämään. On pitkä miekko. Meillä varmaan olisi chanssi myös paskoa se tarvittava asia tosta.
tästä on tullut nyt jo tässä kohtaa pikkusen henkilökohtainen asia. Aha! Sitäkö ei yllätettykään nyt, se ei kuole. Nyt sä et taas niinku vittu pyörähä ollenkaan. Tee ukeemi. Pyörähä, hyvä. Kiitos. Peripit sitä. Pyörähä, just näin. Pyörähä, hyvä. Pyörähä, just. Loistavaa. Saitko nyt purettua ahdistuksia tarpeeksi? Niin tuo me voit hajottaa vaan tosta tuolla. Jap, sit me ei! Tuo kestää liian kauan tuo. Oi hitto, kun tuo on virhe. Aattelin, nyt tein ihan tarkoituksella, että perkele kokeilen. Pitäis varmaan vaan tehdä. Pyörähys, peruslyönti, pyörähys, peruslyönti, pyörähys, peruslyönti. Ei oo vaan se, etteikö olisi niinku kärsivällisyyttä, vaan se, että haluaa tehdä myös vähän liian näyttävästi asioita. No, se olisi niinku done. Se olisi niinku done. Torjuksen nyt on toisen lyönnin, kun takia se ei voinut tehdä sitä pyörähystä heti. Hyvä, ei. Tässä ei sallita pelkuritaktiikkaa. Meinasin, että mä olisin niinku videon kannalta tehty paremmin, että mä olisin hoidettu tää questi loppu ja sitten tultu lopuksi mättämään tätä niin pitkässä aikaa, kun tarve vaatii. Yeah.
katso, kun se on tuon takana. Oho, se otti lämää siitä. Ei taas pyörähä. Mitään hätää ollut tähän asti. Ja se menisin pyörähtää aivan liian aikaisin. Tyytyväinen lopputulokseen, mutta ärsyttää kyllä, kun ei tehnyt rollia taas tossa. I wager his penchant for stealing magical artifacts had something to do with it. Must have stolen a trinket from the wrong Vanir goddess. Se oli sellaista. Se oli ihan 95% omista sormista kiinni tuohon ja päästä. Ja mites tää nyt avataan täältä sitten? Tää. Time to set him free. Time to set him free. Oh shit, niin mä muistelinkin, että tässä oli vähän hässä. Oho. Wow. No niin. Oh fuck man, että tästä tulee vielä hieno tästä lopusta. Tää tulee aika pitkä video, musta vähän tuntuu. Just a little bit pitkä video. Vitos levelin kai. Joo, me varmaan joudutaan käyttää vähän lohikärvettä apuun, että se homma semmoista tuntuu. Näillä ei edes käy mitään, niin. Tai hyvin vähän. Se on se noita ja tällä on joku fucking animaatio päällä. Se yksi pruikkii niitä perkeleen.
maata pitkin tulevia systeemejä tuolta. Niin, siinähän se on. Aika pitkää sarjaa tulee siellä. Parasta, kun ne ei voi torjua mitenkään. Jaiks! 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 Tu montako kertaa sinä lyöt? Ai. Selviäisiköhän puolitoista tuntisella videolla. Varmaan loppuu saatana kiintolevyitä tilaa etsikin. Ees mä vaan juoksen tänne. Ei onnistu. Oi. Just menisin sanoa, että kun päästään edes vähän lähelle noita, niin saattaa käydä huodosti. Sä tulit siitä. En mä voi teidän kanssa jää heettiksikään. Tää räjähtää kohta tää homma. Ei, tuukin tekee noin saatanasti tämä. Tum. Pistä se raivomoodi päälle! Oliko se siinä? Ei jumalauta. Aivan mahdoton. Aivan vituun mahdotonta on tämä homma. Sitten mä menen vielä tänne mottiin näiden kanssa. Tosi on mun takaan se yks hullu. No shit! Niin, te on torjutte kaiken. Oi, kun sieltä tulee niitä lyöntäjä 70. Ai vittu, vähän kyllä mietin, että jaksanko tätä nahistelua nyt. Yeah, I need to find a fucking healing stone, yes. Ja kun näissä on AOE-efektiäkin, jos on lyönneissä vielä noin paljon. Vähän pitäisi saada ottaa ehkä enemmän. Ei tältä enää päädyttyä. On tämä playthrough saattaa olla jumissa tässä kohdassa jonkun aikaa. Meillä kestää aika kauan, jos me annetaan ton Atreuksen hoitaa toi homma. Tukuttu jo tuutte sitä sähläämään. Antakaa minun hoitaa tämä edes. Ei, kun just näin, kun lyönti. Ja sitten jos se lopettaa, niin se seuraava aloittaa jostain toisesta sivusta. Ei oo mitään tehtävissä, ja sit tulee tuommoista tuolta ja tuolta. Ready.
No! Ei ole kovin jumalamainen olo kyllä tässä vaiheessa, että mikä kuolee yköisellä tommoselle öykkäreille. Tää pitäis olla ehkä... Katsotaas kuule täältä. Meillä on aika paljon pointseja, mitä me ei ole käyty. Increase resistance in rapture surge. Switch stances per pause momentarily after any with that. Oh, since stance reserve sweeping attack. Tässä täällä on. Oho. 10 000. Deals massive damage. Ui, se kuulostaa hyvältä. Ostetaan semmoinen. Heitetään kiveillä niitä sankareita. Olisi voinut ehkä sitten jutella vähän strategisemminkin tää. Tää on tällaista. Dash attack. Mitä me halutaan? Me halutaan lämää ihan perkeleesti. Vai frostia? LB plus RT. LB plus RB. Ei olla mitään parempaa. No, pitäis vaan saada ne raivot päälle. Sparta-raivo päälle! Tässä on Sparta-raivo päälle, mutta sitä et saa kyllä edes pruuta tonne nurkkaan. Onkohan mulla ne kaikki ostot nyt tehty? Aivan, se saisi hän mä sen päälle, mutta mä halusin sen maksimin. Oliko se niin, että tuo nostiko nyrkkeileminen sitä enemmän nopea? On ostot tehty, hyvää. Oh shit! Kato, se melkein kuolisi. Ei vittu, kun se laittaa niitä kuin 10. Ai hitto, tonnehän meidän kannattaa juosta. Tuo lohikärme ei tee meille läheskään niin paljon lämää kuin nää barbaarit. Ai, ai.
Ei, kun sieltä tulee taas maanuoliainen sit. Jausa! Nyt olisi kyllä semmonen tilanne, että... No olipa massive fucking damage, man. Mä vaan juoksen tätä ympäri ja toivon, että se lohikärme pikkuhiljaa tuhoon. Ei kun nyt tulee kova lyönti selkään! Ei ollutkaan silässä voi. Ja kun sun tois hetkeks hävinnyt tuo tommonen happohomma, mikä oli. Ei, kun näin, kun oikein veti taas one shotilla kylkeen sieltä. No, yrityskohan multa ohjaa jo. Vai hajoosko? Hyvä, hyvä, hyvä. Se oli hyvä. Tänä lisää sitä sylkeä siihen keskelle, se oli hyvä. Ai sä hiilasit itse kuntoon niin. Morjestaa! Te ootte täysissä heloissa. Onks se kuollut se noitaja? Mitenkäs näitä tapaat saatana, kun nää hiilaa itsensä ja kertaa sen lyömään kiinni? Tee se raivuhommasi. Ei kun sieltä tulee katoa sit seuraa. Juurikin näin. Se toinen. Et hiilaa ittees. Eikö oli yksi vielä? Ja sit se hiilaa taas sitten sen täyteen. Just. Oho. Kun tuokaan ei sopu läheskään niin paljon kuin noitten lyö. Minkäslaisella kombinaatiolla tässä niinku oikein pitäisi lähteä? Ota siitä vähän sähköä vielä. Ei kun meidän pitäisi jotenkin estää tuo. Tällä heitolla kai se pitäis. Okay.
Nyt! Huhhuh. Okei. Okay. Just. Hirveellä vaan. Oh. Ei osaa pelätäkään näitä sähköpilviä läheskään samalla lailla. Jos me ei tätä yhtä nyt saa hoidettua, niin sit harmittaa pikkusen. Ei, just tämmösillä vittu. Väärillä kompoilla sen voi vielä... Niillä sen vielä voi sottaa. Et torju kyllä mitään ja sitten vielä sähköt siitä vittumeet väistä. No niin. Nyt sitä perkelee naamaria sieltä. 46 minuuttia. Ois saattanut mennä ehkä vähän nopeammin, jos olisi pelannut silleen, niin kuin tiedät, se putkeen tätä läpipeluuta, eikä pidä tämmösiä yli vuoden taukoja tällä välissä. Morjesta! Well, Dragon hasn't done much for his personality. Moderate perk activation chance to grant a blessing of runic when using a runic attack. Oho, se lähti sin. No niin. Sorono vaan sit. No joo, eihän siinä. Siinä oli ihan tollanen perus aamujumppa. Mutta voisin lähteä kyllä fucking get outin täältä. Tuo me voitais kyllä katsoa, että... Fenrir was a dwarf, one of the sons of Ivaldi, according to Mimir, but he was very greedy and his greed turned him into a dragon. It sounds ridiculous, but I saw him with my own eyes. He was a dragon. I wonder if it was painful to turn from dwarf to dragon. How long did it take? I had a bunch of questions for him, but he flew off before I could ask any. Olisikohan se vastannut, kun olisi kerätty kysyyn? Voisin kuvitella, ettei se nyt ainakaan sille ihan kivutonta ole muuttua kääpiöstä lohikäärmeiksi. Tuo tohon rööriin me ei nyt lähetä ollenkaan. Mitäs tuolla on? Voit sä ampua noin? Voisit sä ampua noihin silleen, kato, tietsä? Sitten vaan pikku roikulla. Eikö tosta? Eikö tuu tähän reunalle ampumaan? Tähän tuu. Toho. Noniin, kato. Mä ajattelin, että sitä ei mukaan saa tehtyä. We should look for more like this. Okei. Tässä ehkä riittävästi näpyttelyä. Ai, huomattavasti fiksumminkin olisi voinut noin vetää, mutta sitten kun katoo impulssi vie mukanaan ja intensiteetti kasvaa ja näin päin pois, niin jatketaan seuraavassa osassa. Ehkä kenties mennään metrimääräisesti myös ehkä eteenpäin enemmän. Mutta tuo tehtävä on nyt hoidettu. Avotsi. Kiitos mukana elämisestä. Nähdään seuraavassa osassa. Moi.